Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa pelaamme Heinolan Kirkonkylän frisbeegolf-rataa. Rata on 6-väyläinen ja videon tarkoituksena olisi pelata tämä 2 kertaa. Ja käydään kierrosten välissä tsekkaamassa Heinolan Kirkonkylän uusi puinen koulu. Ei kun video. No niin, eli ykkösväylä, 54 metriä par 3. Lähdin heittämään Doritsi PA3. Väylä kääntyy vasemmalle. Lähdetään heittämään tästä kohta. Ollaan siis mun vanhan koulun radalla heittämässä, mihin rakentui uusi koulu, niin esitellään sitä sitten kierrosten välissä. Heitto menee ihan hyvin. Vähän vasempaan reunaan, mutta ihan puttietäisyydellä. Tästä lähtee pöröputti. Vähän oikeasta reunasta ohi ja pari korttia. Kakkosväylänä par 3, 39 metriä. No niin, nyt ollaan saavuttu väylän. Heittämään P-model USA Forella. Että yritän tuosta vähän niinku vasemmasta. Tuosta vasemmasta käpistä, tuossa on keskellä tämmönen keskipuuli. Sen vasemmalta puolelta yritän. Jos sattuisi vaikka menemään koriin. Heitto lähtee ihan hyvin. Vähän jää vajaaksi ja osuu tuohon keskipuuhun. Mut jää ihan pöröputille tähän ehkä 6 metriin. Ja putti sisään. Kamaa. 1 alle. Kolmas väylä. Tämmönen 53 metriä par 3. Kori sijaitsee tuolla takarinteessä. Ai heittämään Miio Hämäläisen vanhalla MD4. Hookläpillä. Miio Hämäläisen vanha. Nyt suora heitto pitää heittää ja kori sijaitsee takarinteessä. Heitto vähän lipsahtaa liikaa vasemmalle ja osuu tonne puuhun. Ja jää ehkä noin 15-20 metriä putille. Aika kauas tällä vällä. Tässä haluaisi olla kyllä paljon lähempänä. Ei ollut kaukana mennä putti sisään ja paarikortti. No niin, ja tällä kierroksella myös testataan uusia kenkiä. Eilen kävin Fripastorella hakemassa uudet pelikengät ja niitä ollaan tässä nyt testaamassa. Pallobit ja hyvin pitävät. No niin, eli nelosväylä, par 3, 50 metriä. Tän Kirkonkylän radan legendaarisin väylä. Tässä olisi hieno saada Holy One videolla. Lähtiin yrittämään holaria. Samalla PA3, millä heitettiin ykkösväylääkin. Niin tuuli tuli just siihen samaan aikaan. Ei anneta se haitata. Heitto lähtee ihan hyvin ja menee just korin edestä. Ei ollut kaukana mennä. Sitten jäädään tänne ehkä 7 metrin pöröputille ja putti sisään. Vitosväylä 43 metriä par 3. No vitosväylälle saavuttu. Tämmönen suora väylä aika lailla. Lähdin heittämään A2 300 muovisella Forea. 300 muovinen. Ja yritin jos sattuisi vaikka menemään koriin. Täällä on kuitenkin kaikki väylät semmoisia, missä on mahdollisuus heittää holari. Nyt lähtee heitto kädestä ja vähän menee korin yli, mutta ihan pöröputille. Ehkä 4-5 metriä ja pörökorttiin. Sitten saavutaan tämän radan viimeiselle väylälle, eli kutosväylälle. Eli tämän radan viimeiselle väylälle. Ehkä tämän radan niinku helpoin holariväylä. Tähän on tullut itellä holareita aiemminkin. Ja heittämään A2 hyssellä. Ja yritetään jos osuis koriin. Nyt lähtee ja ei ollut kaukana mennä koriin. Jäätiin onneksi aika vähän nostolla, ehkä 2-3 metriä. Örökortti. No niin, eli tässä kierrosten välissä otetaan tää Heinolan Kirkonkylän uutta koulua, eli Kirkkistalo on koulun nimi. Tässä näytetään vähän pihapiiriä, eli teillä on keinuja ja sitten tommonen monitoimikenttä ja hieno jalkapallokenttäkin siellä sijaitsee. Tässä on vähän täältä koulun takaa. On kyllä aika hieno koulu, että on iso koulu. Tässä on vielä täällä edestä. Siinä on iso parkkipaikka ja onhan se kyllä aika hieno koulu. Ja siellä sijaitsee liikuntahalli, minkä takana sijaitsee frisbeegolf-rata, missä myös pelataan nyt.
Kannattaa tulla testaamaan. Ja siinä vähän vielä lähempää liikuntahallia. No niin, verittelykierros pelattu. Verittelykierros meni -4 ja koetaan nyt parantaa tälle toiselle kierrokselle. Joo, eli tähän tuli avaus. Vähän oli noin kuusenoksat tuossa edessä, mutta ei annettu sen haitata. Ja vähän taas korin oikealta puolelta ohi ja toinen paari tälle ykkösväylälle. Sitten kakkosväylä. Lähdin heittämään A2 nyt vaihteeksi. Samanlaista heittoa yritin tuolta vasemmasta käpistä. Meni hyville putille. Tänne tuli avaus. Ja pörökortti. Miijon vanhalla Huklapi MD4. Kolmosväylä. Lähdin heittää taas Miijon vanhalla Huklapi MD4. Nyt yritetään vähän parempaa heittoa kuin ekalla kierroksella. Nyt onnistuu paremmin heitto ja osuu tuohon korin lähellä olevaan puuhun, mutta kimpoo ihan hyvin tuohon putille. Ja pörökorttiin. Sitten tää Heinolan Kirkonkylän radan legendaarisin väylä, eli nelosväylä. Heittämään taas PA3. Huomasin heti, kun lähti kiekko kädestä, että nyt lipes. Meni tonne vasemmalle. Varmaan 15 metriä. Tällä väylällä haluaisi olla kyllä lähempänä, mutta ei voi mitään. Lähdin askel puttaamaan. Osuu alarauta, ei ollut kaukana mennä koriin. Pari korttiin. Sitten vitosväylä. Lähittämään samalla A2. Hakemaan taas koria, jos sattuisi menemään. Ei ole muuten kaukana mennä. Oi, lähellä. Meinas osua ylärauta. Mutta pörökorttiin. Sitten tämän videon viimeinen väylä, eli kutosväylä. Vaihoin vähän pelikirjaa, lähdin puttaamaan tommosella vähän niinkun vauhtiputilla. Sai vähän enemmän voimaa siihen puttiin. Kiekko menee korin viereen. Pörökorttiin. Nyt ollaan vanhan yleisurheilukentän reunalla heittämässä distansseja. Katsotaan miten pitkälle lentää kiekko tonne. Tätä varastoa päin heittämään ja katsotaan miten pitkälle lähtee. Mitataan lopuksi. Joo, eli heitin 2 heittoa. Heitin Prodigy D3 ensimmäisenä. Hyvää distanssikulmaa tonne ja lähti liitämään hyviä. Menee ihan tonne hiekan reunalle. Lähelle lipputankoja. Sen jälkeen lähdin heittämään Noa Hämäläisen vanhalla Star Bossilla. Tuo kiekko on tuntunut aika hyvältä muutenkin. Toivotaan, että sillä saataisiin pitkä kaari nyt tässä. Heitto lähtee ihan hyvin ja nyt näyttää, että menee pisimmälle. Osui tonne lipputankoon tuolla kentän takana. Joo, eli etäismittarin mukaan 132 metriä oli lipputangolla ja siihen osui. Etäismittari on hyvä. Temusta ostettu.